Please. Look at this. Didn't know Joe could even write. We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks. No niin, tervehdys vaan. Ja jatketaan siitä, mihin jäätiin. Ja mulla on ase. Ja mulla on lockpicks. Enää tarvii vaatteet. Red jacket. Ei. Service. Ei. Battle. Ei. Biker. Ei. Ei. Leather jacket. Vähän liian venäjä. Pistetään nyt sitten vaikka toi biker, niin ollaan tommosia mukaan oikeesti jotain gangstereitä. Oi naista! Ooo, toi hattu ja lasit on kyllä helmi. Okei, ei ole ehkä uskottava mafia, jos tota meillä on tommoset. Okei, meillä on ongelma. Laitetaan nyt toi sitten ja voitais käydä itse asiassa ostaa puku tässä matkan varrella. Hiljaa, rakki. Mitä se rakki siellä nyt oikein huutaa? Ikkuna kiinni, tota jaksa kuunnella. Kuka? Noin. Otetaan tuolta taas auto alle. Hell yeah. Ja on oma pikku hot rod. Piti keskeyttää toi kyllä oikeesti aika mielenkiintoinen radiolähetys. Koska mä haluan nyt puvun. Kukaan ei voi olla real mafia ilman pukua. Joten käydään hankkimassa semmonen. Tässä on vaatekauppa. Auto siihen ja kauppaa sisään vaan. Katotaas, ruman värisiä. Feel free to look around. Joo joo. Nyt on talvi, niin mä ehkä voisin... Eiku mistä mun... Täältä. Mä otettiin tommonen sitten. No niin, that's the stuff. Tää on hyvä. Nyt ollaan paljon vakuuttavimpi. No niin. Nyt ollaan niinku mafia. Sitten me voidaan mennä to the Freddy's. Ja. Tosta pikku slidella. Niinku aina. Jätetään vaikka auto tähän. Siinähän lukeekin stop just so hyvin, että tähän saa pysähtyä. Taas vähän laiton pysäköinti, mutta ei se mitään. No, mä katsoin vielä, että mulla on toi... Aha. Rekkipää. Hey, look who's here. Where have you been? Playing around in bed all day? Man, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir? Coffee. Yes, for now. When Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me. So, I heard you didn't score too big last night. It wasn't exactly my fault. Shit happens. Alright, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back, work for peanuts down at the docks. Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know.
So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday? In a minute. That is too fucking much, too fucking many. I want my money! What? You think I'm running some kind of fucking charity here? Do it. Now. Who was that? Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store. He's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in. The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night. So all we gotta do is pick the lock and waltz right in. Sounds a little too simple. Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you? Says the guy who can barely change a light bulb. Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something. Fair enough. Let's go. All right. We're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark. Niin, ja tänne ei tietystikään mahdu joku jäämään pelkästään ton. Aina kun Joy sanoi, että se on ajatellut kaikki jo ja kaikki menee hyvin, niin kaikki menee aivan päin persettä. Give you a job? Yeah. I work some guys over. It was small time crap. He shakes down these hard up dock workers just like he did my old man. Whoops. Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it? Whoops. My mother almost did. Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me. He's got better jobs than shaking down wharf rats. Vasta musiikkia. Älä nyt tuu sieltä. Poliisi ei reagoinut mitenkään. Olen nyt rauhassa. Mä tiedän mitä mä teen. Joo, hiristäyksestä. Ei, tässäkö se oli? Wow. Aha. Itse asiassa jätetään vähän kauemmas, koska asiat voi mennä todella monimutkaisiksi, koska nyt on yksinkertainen keikko. Sit mentiin. Let's pick a lock. Ah, oh, damn it. No. Nyt mä kyllä feilasin äsken. What? Get out of here in one piece. You better hand over everything you've got. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire. Reported at the West Side Mall. Repeat, 1031. Burglary in progress. This is car 54. We're on it. And I suggest you get lost before the cops show up. Fuck! Kiss my ass. Wow! Nyt juosta. That escalated quickly. Gotta get the fuck out of here. Yo, I know. Get him, lads! Get him, lads. Roy, what about the cops? Come on, let's get out of here! The Mount Dulas! Shit! Mihin sitten, mihin sitten? Mm.
No niin. Melly. Wow. No, mä tulisin jos... Lähden nyt pois siitä. No niin. Follow John. Mä tuun perässä. Jatka vaan juoksemista. Sitä on pikku rappusreedi. Fuck! Mitä? Fuck. Noni. Shit, another dead end. Noni. Ei se on dead end, kun potkaset sen sisään nyt. Anna mennä, Joe. Tätä tulee vähän niinku poliisia, eli mini. Noniin. Move your ass. Mä oon tulos. No onpas tää hukassa tää... Tää tähtäämin. Ei lisää. Noniin. Mä tuun. Ei näytä hyvältä. Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation? Over there! Shoot! Shit, Jesus, be careful. Almost lost you there. Yeah, I think I just shit myself. Where'd they go? They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this. This way. This should take us to the street. Lopputulemaan, että jos olisi ollut parempi palkka poliiselle, niin me oltaisiin jääty kiinni. Shit, cops! Missä? Okei. Okay. Onks mulla ase? Se lähti ykköselle. Noniin. Mennäänkö? Mitäs nyt? Mistä nyt tammutaan? Noni, mennäänkö? Okei, got it. Noni. Vito, come on. Päästäänkö? Me. Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go. Stupid bastards. Mee! Tää ei aina venailee mua jo. No mene nyt. Noni. Fuck off, copper! I didn't do nothing! Look at the Irish, my ass. Who the hell was that? Ryan O'Neill. Crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works his hired muscle. Yeah, I didn't think he was the brains of the operation. Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on. Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods. All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there. Ei hätää. I got this. Sit vaan. Go to Joey's. Mä otan tuolta jonkun auton. Homma on sillä selvä. Tämmönen lava-auto on ainakin semmonen huomiota herättämätön.
Se oli helppo lukko. Mitä? Mitä tapahtui? Ne vaan näki mut. Okei. Sehän lähti niinku taas häkäseen tää homma käsistä. Ne vaan näki mut ja that's it. Sit mä niinku jo. Joo. Justiis. Mistähän mä pääsen? Pääsenköhän mä täältä mihinkään? En tietenkään pääse. Mäpä tiedän mitä mä koitan. Huh. Tää on vähän riskiä peliä. Mutta tuo edessä siinä tää vaatekauppa. Ai se käveli tossa. Käänny pois. Ei se käänny, joten mun täytyy juosta täältä. Toivottavasti se ei näe mua. Tuo tulee vastaankin joku, toivottavasti sekään ei näe mua. Ei, ja tossa on poliisiauto. Wow. Mä kuolin toistamiseen. Vaan lähtee äkäseen, mitä? Mitä hittoo? Helmi, just. Jahas. Kolmas kerta toden sanoo, vai miten se meni? Kyllä tästä vähän äkäseen lähtee. Mä haluaisin jostain oikeasti sen auton, mutta heti kun mä otin ton, niin tuolta vaan tuli joku poliisi ja se oli siinä. Koitetaan uudestaan. Ei näy mitään autoja. Se viimeksi vaan ilmestyi se auto jostain. Noniin. Tuo on kaksikin autoa, mutta ei kai ne mua tästä. The West Side Mall has been rocked by violence as Empire Bay police were involved in a shootout with unidentified criminals. We do know that the criminals have been arrested, but nothing more is known at this time. On the story as we receive it. Now, let's get back to our regular programming on ECLA Empire Classic Radio. Oltiin radiossa tossa ja mä haahuilin tuo parkkipaikalla, mutta nyt ei pitäisi olla enää mitään hätää. Mä luulin, että se ei onnistu sitten tuolla, kun varastaa auton, mutta se vaan näköjään ne vaan ilmestyi jostain sillä ekalla kerralla ne. Ja poliisi, totta kai sä tuut tänne. Ja toinenkin poliisi, totta kai säkin tuut tänne. Tulisiko vielä kolmas jostain? En onneksi nähnyt mua, kun mä olin tuolla. Mä ostan jotain vaatteet nopeasti täältä. Mitähän täällä myydään? Jotain perustommosia. Ei, mä ostan ton, toi näytti hyvältä. Noin, no niin, nyt mä en oo enää edes wanted. Take caring. Ei, tää on mun. Ei oo kyllä tääkään, mutta tällä mä tulin silti. Mennään takaisin. Mihin mun piti mennä? Joeyn paikkaan. Joeyn mestoille. Tää on hidas auto verrattuna meidän Hot Rodtiin. Mut ei se mitään. Vaihdetaan radiokanavaa. Delta Radio. Wow!
Hän ei mulla ole enää perässä se poliisi, nyt mä voin mennä jo vähän lujempaa. Matka taittuu vähän nopeemmin. Oo, toi bussi tulee aika lujaa tuolta. Tuolla jo lähellä, koska mä muistan nämä mutkat. Boom! Se oli odotettavissa. Näytti nimittäin siltä, että... No, se pääsi jatkaa matkaa. Ei mitään hätää, ja tää ei oo mun auto, niin ei haittaa senkään puolesta. Mä voinkin jättää tän itseasiassa vaikka tähän. Noi. Sit vaan tiemme käy yläkertaan. Vähän pääsen täältäkin mun muistaakseni. Olisiko ollut tästä ovesta? Jeps. Noin, sisällä ollaan. Jes, eiköhän tää episodi ollut tässä. Ja nähdään seuraavissa videoissa.